miehitettyjen palestinaisalueiden tilanne on koko ajan huonomman päin. Ja tämä on ollut koko 2000-luvun kehitys. Israel on laajentanut siirtokuntiaan, ottanut lisää maa-alueita haltuun ja enenevissä määrin ja aina aggressiivisemmin ja aggressiivisemmin tukahduttanut ja tukahduttaa palestinaisten pyrkimyksiä saada itsemääräämisoikeutensa toteutumaan. Eli Israelin ote miehitetyistä alueista on syventynyt ja vahvistunut, ja siinä mielessä tilanne on huonompi kuin koskaan aikaisemmin. Ja palestinaishallinto on edelleen hyvin epäsuosittu palestinaisten keskuudessa, tehoton, korruptoitunut ja pitkälti Israelin kollaboraattori. Eli siinä mielessä ei valitettavasti ole mitään hyvä sanottavaa siitä, mihin suuntaan tämä poliittinen tilanne kehittyy missä Palestinassa. Mä en käyttäisi Israelin sotatoimista sanaa sota. Eli Gaza on saarrettu, Gaza on sotilaisesti pitkälti puolustuskyvytön, ei ole mitään ilmatorjuntaa ja mitään asevoimia. Eli suomeksi tulee ehkä enemmän mieleen tuhoaminen, tai tuhoamisoperaatio, Gazan tuhoamisoperaatio ehkä pikemminkin kitäyttäisi sen, mitä on tapahtunut viime viikkoina Gazassa. Tämä aluksi Israelin esittämä peruke ei tietenkään millään tavalla ensinnäkään itsessään uskottava, ja siitä ei missään vaiheessa estetty mitään kunnollista näyttöä. Mutta sen lisäksi vaikka se pitäisi paikkansa, se ei tietenkään olisi millään tavalla oikeutettu peruste Israelin toiminta. Jos kidnappaukset on peruste joku alueen tuhoamiselle, niin Israelista ei olisi yhtään mitään jäljellä. Israel säännöllisesti vangitsee palestinaisia, myös vangitsee palestinaisia alaikäisiä, palestinaisia lapsia. On tappunut palestinaisia lapsia vaikka miten paljon. Eli tavallaan koko tämä keskustelu, joka on jäsentynyt ikään kuin sen mukaisesti, että mikäli voidaan osoittaa, että Hamas on vastuussa näiden siirtolaisteineen kidnappamisesta ja murhaamisesta, niin mikäli näin voidaan osoittaa, niin Israelin sotatoiminta on oikeutettu ja on täysin virheellinen, täysin rasistinen premissi, jota ei missään vaiheessa voitaisiin soveltaa eikä ole sovellettu, eikä tulla soveltamaan palestinaisiin. Se on ehkä se, mitä ensin pitäisi pystyä sanomaan tästä verukkeesta. Suomen Israel-Palestinan politiikka on vastuun yleistä käsitystä melko katastrofaalista. Suomi antaa paljon niin kutsuttua kehitysapua ja humanitaarista apua palestinaisalueille, mutta tämä itsessään päästää Israelin niin kuin koiran veräjästä, koska miehittämän osapuolen humanitaarisen oikeuden mukaan tulee vastata miehittämänsä väestön hyvinvoinnista ja välittömistä tarpeista. Ja antamalla tätä kehitysapua tai humanitaarista apua ilman, että Suomi vaatii Israelilta miehityksen välitöntä lakkauttamista, niin Suomi lähinnä tulee pitkittäneeksi, vakiinnuttaneeksi tätä nykyistä status quota, ja sen lisäksi ikään kuin säästää Israelilta rahaa, kun Israelin ei tarvitse itse taata tiettyä elintasoa ja tiettyä yhteiskunnan perustoimintoja palestinaisalueella. Sen lisäksi Suomi käy asekauppaa Israelin kanssa. Suomi on käynyt todistettavasti yli 220 miljoonalla eurolla asekauppaa Israelin kanssa. Tämä summa saattaa olla myös suurempi, ja tämä summa lähes varmasti tulee kasvamaan lähivuosina, viimeistään lähivuosina. Ja nämä suomalaiset israelaiset aseyhtiöt, joita Suomi verorahoillaan tukee, kytkeytyy suoraan Israelin tekemiin sotarikoksiin, miehityspolitiikkaan ja kaikkiin itse asiassa Israelin sotilaallisiin hyökkäyksiin Gazaan, länsirannalla ja Libanonissa. Eli siinä mielessä Suomen Israel-Palestinan ulkopolitiikka on yhdistelmä hampaattomuutta, vastuunpakoilua ja avointa kollaboraatiota Israelin asetteollisuudelle.